Tervetuloa Kyyhky-aloitusvideon pariin, rakkaat ystävät, toverit. Viime vuonna tuli palautetta jonkun verran, että tunnelma oli vissiin jonkin verran nihkeä, varsinkin siinä kakkososassa videoa. Ja koitetaan tehdä tästä vähän iloisempi tänä vuonna. Pari päivää sitten kävin lääkärissä, kun oli korva sen verran kipeä ja todettiin poskiontelon ja korvatulehus molemmat. Ja tosiaan aamu alkoi sillä, että heräsin 4.15. Ei siinä, jos olisi loma, niin olisin voinut lähteä mehtään, mutta olen joutunut olemaan tuossa pari päivää sitten pois töistä tämän takia, niin oli niin tukos ja muuta. Nyt antibiootti kuitenkin onneksi on alkanut vähän puremaan, helpottaa elämää hiukan. Menin tosiaan sitten vasta joskus 7 aikaa Vassiin ja lähdetään kattoo miten siellä meni. Kiitos. Tää pitää kyllä lihaa leikata tutkia vähän tarkemmin, kun siltä irtos koko pyrstö, kun se tippui maahan. Jäi tohon. Onpa jännä. No, mä ammuin 6 lintua ja 2 niistä jäi hukkaa. Eli 4 reppua asti tuli sieltä. Pojat ampu, ne oli vähän niinku pareittain jakautunut sinne 4 ukkoa, niin ne ampu toinen porukka vähän reilu 20 ja toinen ampui jonkun 15. Kyllä niitä ihan okosti tuli. No nyt tuli illalla sen verran vettä, että mä menin vasta 6 maissa passiin, kun sato niin lujaa aiemmin ja ei viitinnyt kastella itseä, kun on muutenkin nuo poskiontelot ja korvat skeidana ja äänestäkin varmaan vähän kuulee vielä, että on sitkeää limaa poskionteloissa. Menin vasta sitten, kun sade loppu. Here we go again. Joo, edellistä hakemassani. Heti on tulossa muut päälle jo, eli 1 on tullut iltalennolla tonttiin. Joo, nyt laitetaan kertakäyttögrilli tuohon kivien päälle pöhisemään ja siihen pari pihviä ja makkaraa ja maissinpala. Siinä oli iltalennon toinen. Ei tässä ole juuri tilanteitakaan kyllä ollut. No kun oli sitkeä. Se oli illan 3. Meni äsken kuselle tuohon kojun viereen ja huusin pojille, että tuolta metän päältä tulee 1 lintu ja aivan suoraan mulle kohille. Mä olin paikoilla, että jos se kääntäisi pojille ja ne huutaa, että ammu. Sitten mä ajattelin, no kun ei tää nahkahaulikko ei riittänyt paine aivan sinne asti. Ei sitä kaikkeen kykene. Nyt tuli ihan hieno keli ja mussutan makkaraa ja pihviä ja muutama kyyhkykin nyt lennelle. Saa nähdä jatkaako ne vielä. Kello on 7:20.
Se oli semmonen. Täytyy sanoa, että tänä vuonna on ollut kyllä ennakot kohillaan ja on mennyt aika paljon hienommin nuo pudotukset mitä aiempina vuosina. Tästä on vissiin pikkuhiljaa oppinut ampumaan jollakin tasolla. Viime syksynä kun hirvimetällä oltiin ja yksi kaveri nylki hirveä, minkä ampui ensimmäisen hirvensä ja puukko upposi tuosta Valtimon ja Laskimon välistä aika lahjakkaasti tonne ranteeseen, kun se veti hirven kurkkutorvea, ruokatorvea auki. Silloin hävetti tilanteessa, kun alkoi veri pulppuamaan ja sitten mä totean, että joo, että kyllä mulla on ensiapupakkaus jonkunlainen, mutta se on autossa tuolla 500 metrin päässä. No yhdellä pariskunnalla oli onneksi Marko ja Sari siinä vähän lähempänä ensiapujuttuja, niin pyöriteltiin paineside siihen ja ei muuta kuin ukko Seinäjoelle tikattavaksi. Silloin mä heräsin siihen, ja toki töissäkin on tullut tilanteita, missä on herännyt siihen, että mitä vaan voi sattua ja milloin vaan. Ei sitä niinku, vaikka miten huolellinen aseittenkaan, niin me täällä käytetään aina puukkoja ja muuta vastaavaa, ainakin meillä päin. Se lipsahus voi käydä kokeneellekin konkarille. Mulla on tulos vähän ensiapusisältöä Instagramiin ja YouTuben puolelle tässä syksyn mittaan. Kasattiin semmonen laukku, millä pärjää sitten vähän kovemmatkin tilanteet. Palataan niihin myöhemmin ja kiitos kun katsoit videon. Laita kanavatilaukseen jos tykkäsit ja ei muuta kuin kuumia piippuja kyyhkymetälle.